Here he is coming to you when you talk about them. Look, manna. Manna, puole. Manna puhtako juolla halmen subilla. Puole manna, no. The reindeer is coming to you when he's talking about how valuable they are for him. Mutta juur, mä oninpa tuslaa herkkit. Mä satalakun äyhkin. Täällä auki, kun mun on aina vähän puotsas ja täällä hui purre, kun mun sä herkki. Täällä ättä mun raafi ja moktavas viitasit parkanua hälsusata verpuolesta. No saatko muistelihtuu helsubirra? No helsuille mun oikein kuoktetuva konmas alki oivisista vaan vartti, taikka voinamas vartti. Mut sielläkäs pappa oppe kartan ja paukkii voidetti, kun vutsin pitää. Ja det han Joar forteller här, och några spör hva är reinstyran och kjørereinan, hvordan är dem helsemessig till nytte för han, och det säger han att det är efter att han fick hjärneblödning. Efter att du fick hjärneblödning och var ut för en olycka, så blev hälsa di reducerat. Den blev kraftigt reducerad. Ja. Jag hade som sitter här nu. Ja. When I was driving. When you were driving. They started to. I had a ball in my head, brain, and it started to bleed. Yeah, and your health got much more worse after that. The very worse. I'm lucky to sit here now. You are lucky when you are sitting here now, you said. You are lohkasana liikkulas, kun se on tästussepessä tjohkat. Tämän suu karra liikkuhisvuola tihti. Pärti tihti. Joar säger han är glad för att han heldig, säger han. Som får sitta här. Egentligen skulle jag inte sitta här. Ja. Men da spurte deg hva reinstyrene helsemessig til nytte for deg. Hvis du kunne fortalt why the reindeers are so in positive way for your health. Mo buodzulla duuni tervaslatjat äykin. Just on tässä saattajip muistelit. Tänne huivaattis chilke, kun saanikko, mutta tähän mun moktavas viitasäpput parkanuosat nuo hersusata puoreja. Ui finnis humaa teikkon tuolla ja etjan vaattis vuolet muistelit teitä. Ja tää orrutteikolla hitmyytät. Muinna manna. Joo. Ja päässä nies määritin maita vaastiin. No, maita läpi vaastiin. Tää vaastiin tai saani mun haalian kulla. Mai kanska ollut mun ei muista. For example, I was asking what are the reindeers, how are they affecting you, and what did you say? They affect me when I am talking. I can talk with them and tell them all my problems that I don't want to tell people. And I think they understand my problems. And I can get answer what I want. Here he is coming to you when you talk about them. Look, manna. Manna, puole. Manna puhtako juolla halmen subilla. Puole manna, no.
The reindeer is coming to you or when he's talking about how valuable they are.